Joo, okei. Mitä se on? Suklaa. Mistä sä sait? Tuolta bussista. Ai niin. Tätä pendelintä. Joo. Laulettais. Laulaako Maija? Sanaken on luonut. Laulaako Maija vähän? Oh, se syöt karkkia nyt. Onko se hyvä? Onko siinä suklaata? Jam. Missä Maijan ponihännät on? Siellä. Ihanat. Siis. Ta-da! Ta-da-da-da-da! Laulat sieltä. Sano kennon luenut. Mitä sä haluat laulaa? Sano vähän. Kukkaset. Hi Maija. Täällä. Mitä sä teet? Kuka anta? Kato, me katsoo tätä. Mikä se on? Näyttäis kupaa. Aha. Onko se hauskaa? So all the way down, then you actually see a little one running there and some just goes out. We have some candles that are at home and they're that short from last night. You know, we had to get clubs. So we have to put them on, leave them on, because they can't light up again. Maya, don't take chances.
Pitäisikö laittaa valoa lisää? Kyllä me nähdään ihan hyvin. Me nähdään oikein hyvin. Paremmin näin. Laitaisi tuota Aina se tyy vaikka hiha palamaan. 35. Thank you.
Mennyt jo tähän mennessä. Thank you.
Okei, jos vankoorin ukki sitten vaikka siunais. Joo, kiitos. Rakasta ei ole lisää. Kiitämisen hyvyydestäsi, armostasi tänä päivänä erikoisesti pyysämme, että sinun siunauksessa saisi levätä epun yllä ja koko hänen elämänsä yllä. Herra, sinä hänen tiensä tunnet ja Herra, me rukoilemme, että hänkin saisi olla siunauksena ja elää sinulle. Ja Herra, varjele hänen elämänsä kaikilta myrskyiltä ja vaikeuksilta, Herra. Kaikilta kiusauksilta ja pettymyksiltä, Herra. Anna hänen jo nuorena saada oikein elämänsä luovuttaa sinulle ja elää sinulle. Herra, siunaa Arja ja Ruutia ja hänen vaikka suunnitelmansa ja tehtävänsä. Ja meitä vanhuksia myös siunaat ja yhdessä olemme tässä. Aamen. Pöydän Antille. Suomen ja mahdollisesti myös unohtanut lapsuuden uskoa.